Tervetuloa takaisin Finrip-videolle pariin. Tällä videolla te näette, kuinka Silvia penkitettiin ja mitkä teholukemat siellä tuli. Ja meidän piti asentaa Silvian uusi startti. Mitä kaikkea muuta video sisältää tsekkaamassa. Ja hei, muistakaa tilata meidän kanava ja kommentoikaa sinne jotain videoihin. Sillä tavoin me saadaan tätä videoa nostettua ylös. Let's all begin! Viimeisessä kilpailussa meillä ei pesämällä toiminut startti, joten me jouduttiin työntää se joka kerta käyntiin, kun me sammutettiin se. Nyt kun me viedään auto tehomittaukseen, niin me ei voida siellä penkissä työntää sitä autoa käyntiin, joten me tarvitaan nyt uusi startti. Anni se sinne. Tää vaikuttaa tosi paljon ehjemmältä kuin se. Ennen kuin auton vie tehomittaukseen, on syytä katsoa muutamat asiat ja varmistaa, että ne on kunnossa. Tarkista puolat ja tulpanjohdot sekä tulpat. Pitäisikö tähän asennusvideo? Hohto install LS3 Polan. Ennen tehomittausta muista tarkistaa moottoriöljyt. No, just missä pitääkin. Tarkista kaikki moniurahihnat. Jos sulla on remmiahdin, tarkista remmiahdin. No, voit sä sen ahtimenkin tarkistaa, mutta tarkista se remmi, että se on kunnossa. Ja oikeilla urilla. Mitäs se ei tää toimi? Toimii se. No niin, tässä vaan räjähtää. Ei se räjä. Käy sama kuin viimeksi. Sit ostetaan uusi. Musta tuntuu, että mä en halua enää tehdä näitä autoja, jos tää ei toimi. Olisiko pikkasen noloa, jos bensa loppuisi penkissä? Joten muista tankata. Haluttiin pikatoimituksella startti ja se tuli. Et kiitoksia, kiitoksia RTE Motorsportti. Eli sieltä tuli Tiltonin startti. Joku superstarter, joku systeemi. En mä noista tiedä joku, mutta ne tietää V8:sta paljon ja ne auttoi ja ne tuli sieltä. Eli käydäs katsoa nyt. Minkälainen tilanne? Jaha, ainakin auto on käynnissä. Meillä on puoli tuntia aikaa mennä sinne. Se on niinku vaan napista käyntiä ajamaan. No on jo käynnistynytkin jo valmiiksi. Laittanut auton ajokuntoiseksi. Ajotaan. Ei toppu ajamaan. On niin lähellä toi penkkipaikka, että ei sitä viitti tuohon nostaa trailerilla ja hirveet kiikotusta. Ei muuta kuin ajamalla vaan. En mä muista, että siinä on koriosia kiinni, mutta onneksi on pipo. Onneksi on pipo, niin ei tule kylmä. Ei muuta kuin let's go! En mä tiedä mitä perusteella, mutta vähän yllä kuin polkeminen. Put my problems, paper dial up the deputy mad at my brown, brown, brown. Problems in the paper, do my
Ei tosta Silvian teholukemista ollut mihinkään, niin kai se on tonne niin otettava. Nää vanha kunnon vanha. Volvo. Sen verran oli paljon tehoa, että täytyy siirtyä näihin vähän kurimpiin vehkeisiin, että nyt on päässyt tämmöseen ihan oikein kunnon Volvon rattiin. Tää on niinku, tää on place to be. Mitä Volvo miehet? Ei kuha. Mikä moottori siinä on? Siinä on sellainen moottori. Mä oon Opel-miehiä. Mitä Sepi? Meillä on täällä pihan tässä kene. Mä tiedän kuka on Sepi. Jos ette te tiedä, niin käykää tsiikaamassa. Peruukki jäi kotiin nyt. CCL Designin sivuilta, kuka on Sepi. Mitä julkisuudesta on tullut puhuta? No aika paljon on tullut kysymyksiä, kyllä. Et nyt täytyy vähän miettiä, mitä tekee, kun täytyy olla ihmisiksi. Joo. Mitäs toi Sepin rooli on niin kuin lähtenyt käyntiin? Että... No... Mistä sä sai ideansa? Pitkä harkinnan jälkeen. Kat. Miten toi Sepin rooli lähti liikenteeseen? No, me keksittiin se ihan selvinpäin yksi lauantai-aamu. Yeah, right. Ja mä suostuin siihen niin kuin heti. Joo, sitä mä en yhtään epäile. No niin, mistä tää Sepin tarina, mistä se kertoo? Se näkyy seuraavassa jaksossa. Nää on nähnyt edellisiä, tai niinku edellisiäkään. Ellei nyt on poistettu. Mut joo, mä oon lähden Kanarialle vähän nauttimaan aurinkoa. Sepi. Ja siitä se ajatus sit lähti. Jouni, tuolla on varmasti katsojissa semmoista porukkaa, jotka ei tiedä näistä Volvoista yhtään sen vähempää tai enempää kuin minäkään. Niin kerros, mikä toi on? 242. Mitä se tarkoittaa? Tää on noin niinku suomeksi. Toi ensimmäinen kirja kakkonen, mikä se on? Se on niinku 200 sarjalainen ja sit se on kaksovinen. Siitä tulee toi ensimmäinen kakkonen. 200 sarja kaksovinen vai? Ei. Noni. No. Nyt ollaan kuvailtu kaikenlaista ja me piti tehdä semmonen asiallinen lopetus tähän. Markulla oli nyt joku visio. Markku, miksi me käytettiin toi Silvia penkissä? Haluatko sä kertoa? Siihen on itse asiassa montakin syytä. Kerro yksi. Tiedetään, että paljon siellä on noin suunnilleen tällä hetkellä voimaa. Oliko siellä voimaa? Ei. Paljon siellä oli? Liian vähän. Tää video muuten julkaistaan silloin, että voidaan kertoa se. Joo. Sanotaan näin, että se oli ihan linjassa siihen, mitä siellä pitikin olla. Jokaisessa penkissä on tietysti vähän eroja. Ja tää penkki, missä käytettiin, ei osata sanoa, että oliko tavallaan samanlainen. Kutsutaanko sitä vastukseksi, kun jarrutetaan? Tai oliko jarrutusmäärä sama, mikä on aikoinaan ollut, on penkitetty. Ja No, ei siitä sen enempää. Lukemat oli 598 hevosvoimaa ja 777 newtonia. Maksimiväännöt on siinä 4300 kierroksessa sitten jo. Näytäis sitä. Tästä vaan editoit sen siihen videolle siihen päälle. Ahdin puretaan pois, moottori lähtee pois, moottori avataan, huolletaan, päivitetään pari pikkuosaa, että kestäisi jatkoskin sitten yhtä hyvin ja huolta vapaasti verrattuna muihin moottoreihin. Totta kai näitäkin pitää huoltaa erittäin paljon. Kun tää huolto- ja talvioperaatio on tehty parissa viikossa, niin se auto menee takas sinne penkkiin. Ja sit katsotaan, onko lukemat ylöspäin, alaspäin, koska se on niin vaikea verrata se, että miltä se tuntui syksyllä ja miltä se auto tuntuu keväällä. Että onko se keväällä sitten nopeamman tuntunen, hitaamman tuntunen. Et sä tällaisessa autossa, et sä tunne 50 hevosvoiman heittoa, ellei sä ajaa sille jatkuvasti joka päivä. Sen takia me käytettiin se penkissä, että meillä on faktatietoa numeroina, niin sille ei ole mitään väliä, tuleeko sieltä penkistä 500, 600, 700 hevosvoimaa. Ainoa asia, millä on merkitystä, on se, että mikä se on se ero ennen ja jälkeen numeroissa. Markus selitti tuon hirveän viisaasti. Mulla ei ole tuohon mitään lisättävää. No se voi tyhmän läpä heittää. Älä heitä mitään tyhmää läpää. Lähetään syömään. Lähetään syömään. Sieltä se vaan lähtee. Se osuu, mitä sit kävi. Sit keijo nostaa. Nyt on tilanne. Nyt on moottori vajos. Nyt uusi moottori.